Moro kaikille! Eli tänään tulee tallipäivän videopostaus mun kepparipäivästä. Mutta täällä ei tosiaankaan taas näe yhtään mitään. Siis ei näe. Tuolla on ne kepparit tuolla. Noin. Ja niin. Mutta täällä ulkona on todella valoisaa. Eli täällä mä pystyn kuvaamaan sitten, mitä mä meen. Ja niin, mä tuon varmaan, että laittaa tossa noi kepparit sit valmiiksi ja niin. Joo, eli mä tehnyt Barakin kanssa tämän päivän postauksen. Eli Barak on nyt tässä meidän videolla ensin. Barak on Amerikan ratsuhevonen. Ja sen mä laitan tässä kuntoon. Kun et näkee jotain. Ja niin. No, sori kamerakaan. Noniin. Joo, eli mä laittelen tässä nyt Barakia kuntoon. Ja se näkyykin varmaan tässä jotenkin. Mulla ei nyt harjoita sen näin, niin on täynnä nyt ihan harjoita. Barakilla on 2 turparemmiä, niin mä otan tän toisen taas pois. Mennään tänään ihan rennosti. Näin ja sitten mä laitan vielä turparemmin ja sitten kaikkia ohutkin. Sitten päästään lähtemään, ratsastamaan. Täällä on 1 astetta pakkasta ja näin, mutta ei haittaa. Näin. Me olemme Barakin kanssa valmiit. Noniin. Mä olen täällä pojan selassa ja lähdetään nyt kävelemään tonne noin tiellä. Ja tai no tiellä ja tielle, mutta kuitenkin mennään nyt tässä näin kevyesti tänään. On liukastamaan. Niin menen tässä näin, kun tässä on enemmän tätä tilaa kun enemmän lunta, niin ei ole niin liukastakaan ja helpompi mennä. Joo, eli nyt mä oon mennyt tässä kohta puoli tuntia käyntiä. Kohta mä alan ottaa ravin. Nyt mä otan ravin. Tai mulla on ravio. Mä menen nyt tällaista ihan kevyt ravia. Näin. Mut joo, me tarvittiin lähteä Barakin kanssa nyt vähän kävelemään tohon maastotiolle. Eli maastovideopostaus tänään. Ja niin. Tie on yllättävän hyvässä kunnossa. Taloni. Barak menee nätisti. Niin. Ja tässä ei mennä. Melko hetki. Tuollakin on 1 maasto, mutta siihen me ei nyt mennä. Me mennään vähän ottaa kunnon laukkaa tuossa yhdellä hiekkatiellä. Että saadaan vähän poikaa lämpeämään. Ja sitten mä varmaan ratsastan Melodin. Jos mä ehdin, kun pitää saada koneenkin tää valmiiksi ja tähän näin tälleen. Joo, eli tässä kävelään vielä pari metriä tohon noin. Se on ihan just. Se on toi, missä näkyy toi punainen talo tuolla, mitä on siinä. Missä asuu hullu nainen, mutta ihan sama. Ei se mua haittaa. Täällä vaan palautuu sormet pyyrä. auto. Joo,
tuli yksi auto. Satanaan paketti, että tuli niin läheltä. Ja hyvä, että mä oon jäänyt auton alle, kun mä menin ihan tässä. Teoriassa se tuli ihan tosta läheltä. Eli tossa ja on se maastotie, se on talvitie. Menemme nyt siihen, mä en jaksa mennä tätä puolen tunnin lenkkiä. Muuten tästä videosta tulee liian pitkä. Ajattelin sitten vain tämän tästä vetästä. No niin. Eli mä otin nyt ravin. Me ravataan tohon ihan pienen pätkän ja hui! Parakin lähtee kaviot alta. Kohta mä nostan kunnon laukan. Mä näen. Ootas. Mä en tiedä, näettekö sitä tikkaa. Tuossa. Se on toi, mikä liikkuu. Se on tikkateuvo. Joo. Okei, nyt näytetään kunnon laukkapätkä. Mene! Oh, hyvä poika. Lähteekö kunnolla? Ja niin. Ajoin sitä vähän eteenpäin laukassa. Ja lumet on alkamassa sulamaan. Ärsyttävää. On nyt tonne liukas, kun lumet lähtee. Ja niin. Palautuu tässä sormi. Tai sormet. Kun vähän kylmä. Ja se haittaa. Kyllä on tottunut kylmyyteenkin. Ja niin. Ja joku pläntti. Ja niin. No mä otan tässäkin laukan. Sitten kun tuo auto on mennyt, niin isä kunnon. Jotta Tepon heppä pelästy. Joo, vähän lähti, mutta haittaa. Pysyn selässä ja nyt me ollaankin kattoo tuota. Ihan hyvin meni, paitsi tuli pieni tasakaan liukastumisia, mutta ei se haittaa. Mä en nyt tiedä, millainen tää laatu on, kun tää on puhelimella nyt kuvattu. Ja niin, mä menen hakemaan sille loinnea, kun mä vien sen tarhaan. Ja talle on niinku tällainen. Nyt ei taaskaan näe mitään. Paitsi tän valon. Tässä on varusteet, niitä ei taaskaan näe mitään. Siellä on melodi. Mä otan melodin nyt ja ottaa sen. Jos mä löydän melodin. Melodi on risteytyshevonen. Kaikki se on vaan ponin kokoinen, mutta se on risteytyshevonen. Ja se on Kohote Kedonkukalta. Ja Barakko oli Kohote Kedonkukalta mulle synttärilahjaksi, kun täytin 12.
Mä otan Meltsin ja vien sen tarhaan ensin. Eli Melodi on tällainen söpöponi. Mä vien nyt sen tarhaan. Ahkerasti Parak odottelee tossa nätisti. Eli mä vien aina Meltsin ekana tarhaan, koska muuten se hermostuu. Ja se ei oo kiva, kun se hermostuu. Meidän tarha on aikas pikkunen, mutta ei se haittaa. Toi on jäättänyt kiinni toi naru tohon. Niin mun täytyy laittaa hepat tälleen. No ei siinä Meltsi. Mä haen ennen kuin tulee kauhean pimeetä. Ja näin poispäin. Ja niin. Ois vielä tehdä aikaisemmin tää videopostaus, niin ois nähnyt navetassakin jotain. Mutta eikä ottamaan sutsia pois. Nyt mä lähden viemään Parakkia tarhaan. Parak saa mennä nyt ihan pitkällä narulla, kun se ei tee mitään. Se on ollut mulla kohta puoli vuotta. Nyt kun se tuli elokuussa meille. Suomessa on todella hyvä. Ja se on ruuna. Niin ei tarvi sitten erikseen laittaa ponia. Ja se on mun lemppari. Sitten tulee Melodi. Ja sitten tulee S. Joo. Nyt mä vien. Laitan sähköt. Tuossa on kauhean liukasta. Ja tässäkin on kauhean liukas. Tossa niinku pitäisi viedä heppa, mut mä en nyt sitten, kun mä olin tuossa laittamassa hepan, niin ei sitä kannattanut kiertää turhaan. Ja nyt mä alan laittamaan hepoille iltaruuat, kun iltakin alkaa tulemaan. Niin. Tässä on meidän suitsia, Parakin S. Ja tässä on Melodin. Melodin näkyykin. Tässä on tällainen hyvä naulakko. Tällainen puinen. Ja niin. Nyt mä oon muille hepoille antanut iltaruuan. Paitsi Parakille ja Melodille, koska ne saa yleensä vähän illemmalla. Ja nyt mä sitten lähden omaan kotiin tuohon punaiseen taloon. Koska mä oon nyt kaikki tehnyt, mitä taulissa kuuluu nyt tehdä. Siivosin käytävänkin, mutta sitä ei olisi tarvinnut siivota, mutta mä vakunhan siivosin ja pesin sen. Niin. Nyt sitten menin sisälle. Näpit on aivan punaiset, aivan jääs. Ja ehkä huomenna tulee ratsastusvideopostaus hevosblogiin, koska tänään mä en päässyt, kun se ratsastuskouluopettaja oli kipeä, niin omistaja oli kipeä ja se pitää vaan tunnit, niin en oo päässyt 3 viikkoa ratsastamaan, mutta ei se nyt niin järjettömän vakavaa ole. Eli tää oli nyt tällainen videopostaus. Nyt aika kokeiluja päivällä tehty. Ja mä menen nyt lukuhetken pariin. Paljastava peilikuvan pariin. Eli mä voin näyttää. Tosta ette näykään, mutta kuitenkin mä oon nyt keittiössä. Niin. Tosta näkee heppat. Melodi meni. Mutta tässä se oli. Heippa!